Moi! Pitkästä aikaa. Tänään me opiskellaan sanaa työ. Työ. Liikennevalot. Punainen, keltainen, vihreä. Muistatko? Punainen. Töissä. Missä sä olet töissä? Missä sä olet töissä? Töistä. Töistä. Mihin aikaan sä pääset töistä? Tulet pois töistä. Mihin aikaan pääset töistä? Töihin. Mihin? Mihin sä meet? Menetkö sä töihin huomenna? Mä meen töihin. Mä olen töissä. Nyt mä olen töissä. Kaveri soittaa sen. Hei, sori, mä en voi nyt puhua, koska mä oon töissä. Mä oon töissä. Kysyt kaverilta, hei, missä sä oot töissä? Missä sä oot töissä? Mä oon töissä Gimarassa. Mä oon töissä Gimarassa. Töistä. Tosi usein kuulee, mihin aikaan sä pääset töistä? Mihin aikaan sä pääset töistä? Tulet pois. Mihin aikaan pääset töistä? Mä pääsen töistä 4:00. Mä pääsen töistä 4:00. Huomenna mulla on pitkä päivä. Mä pääsen töistä vasta 7:00 illalla. Mä pääsen töistä vasta 7:00 illalla. Töihin. Menetkö sä huomenna töihin? Menetkö sä huomenna töihin? Mihin aikaan sä meet töihin? Mä meen töihin 8:00. Mä meen töihin 8:00. Mä meen töihin. Missä sä oot töissä? Missä sinä olet töissä? Mihin aikaan sä pääset töistä? Mihin aikaan sinä pääset töistä? Mihin aikaan sä menet töihin? Mihin aikaan sä meet töihin? Menetkö sä töihin huomenna? Menetkö sä töihin huomenna? Työ. Töissä. Töistä. Töihin. Nähdään taas seuraavan videon parissa. Moikka!